sitäkin ennen voittaja tuli me tappioonnestaan Seagalsille. Adler menettää. Giles. Pelaa palloa Sakoudalle ja Sakouda ei onnistu. Tuossa tempussa Marshall, Bonhomme, Gilesille, Giles kulmasta ja Jordan Giles täräyttää puolestaan ensimmäisenä pelitilanne heittonsa tämän ottelun hyökkäyslevypallo. Se on Pyrinnölle 6. hyökkäyslevypallo-ottelu. Giles kolmosessa ja Jordan Giles 2/2. Ei onnistu Payne. Giles Mervolalle. Mervola 3 pisteen heitto. Ja kyllä se sinne. Giles. Laine. Aivan vapaa 3 pisteen heitto ja Rikulainen ei heittämällään ensimmäisen onnistuneen 3 pisteen heiton. Avaa pistetilinsä, siirtää Pyrinnön 3 pisteen johtoon ja Vilpa. Giles. Sakouda. Sakouda 3 pisteen heitossa ja Lukas Sakouda. Innamaa. Vai jääkö? Ei jää, vaan Mervola riistää pallon 3-1 ylivoimahyökkäys Pyrinnöllä ja ylivoimahyökkäyksen päättää koriin Ethan Russ. 16 pistettä, 9 levypalloa, 7 korijohtanutta syöttöä Jonathan Jonasonilla. Kun Giles. Ja Giles kuittaa saman tien. Totta kai niin kuin tämä pelin luonteessa tasaisissa merkeissä on jatkunut myös tämä ottelun päätös 4. Kun Sakouda ja Lukas Sakouda 30.